No niin, morjens. Nyt on lähdetty tänne mehtään hiihtelee ja se on +2 astetta lämmintä ja vettä tihuttaa, niin oikein mainiot hiihtokelit. Joo, se oli tässä ainut vapaapäivä pitkää aikaa ja ajattelin, että pakko päästä ulos ja oli keli mikä hyvää ja kyllähän tääkin hyvää harjoitusta sitten. Ihan päiväretki tiedossa ja ajattelin tonne vähän matkan päähän hiihellä ja pistää tarppileiri siihen pystyyn ja tehdä persoja, sapuskoja ja nautiskella ilmoista. Ei muuta kuin lähdetään kahtelemaan, tää tulee. Joo, alkuun oli tommoista polkua ja nyt on tämmöstä vanhaa kelkan jälkeen, niin yllättävän hyvää hiihtää, tosi kivasti luistaa, mutta kyllä se tuohon umpisen puolelle menee, niin aika tahkeeta ja upottaa, mutta semmoista. Jos tähän nyt pistäisi tarppikatoksen pystyyn ja rupeaa evää laittaa. Joo, tamppaillaanpa tähän pikkualueen, niin mukavampi istuskella. Joo, ajattelin lähteä koittaa tuo takaosa tonne ja tästä jonkunnäköisen pikku katoksen sitten tekisi. Joo, täällä tosiaan mulla on karabiini ja sitten se on prusilenkillä kiinni, niin saa kivasti ton tohon noin. Joo, toiselle puolella oli puu ja tässä ei ollut, niin tehdään suksesta. No niin, justiin sopivasti se hetkittäin sataa vähän enemmän. Joo, omasta mielestä se on kyllä yksi tunnelmallisimpia juttuja, kun ootte sai tarpialla tai telta saa kuunnella sateen ropinaa ja oot hyvin suojassa. Se on jotenkin meditatiivista. Mutta joo, ruvetaanpas kokkailemaan välipalaa ja siihen sitten hyvät jälkkärit päälle. Joo, eli lounas mulla on ihan simppeli. Paistelen leipää ja siellä on juustoa välissä ja vähän maustetta siihen. Tulee hyvä. Sitten jälkkäriksi mulla on pannukakkuvärkit täällä. Sinne lisätään vesi ja sekoitellaan taikinaksi ja paistellaan pannulla voissa. Niin ja on siihen vielä kiisselivärkeistä tehdään hillo siihen pannukakulle. Joo, tuli kyllä maukas leipä. Sitten vatkaillaan täällä
pannukakkutaikinaa. Saa nähdä, en ole ennen kokeillut, että mitenköhän tuo nyt oikein onnistuu. On se aina vähän tuo trangialla paistaminen, niin ei se oikein hyvin tuo lämpö siihen kasaannu. Ja sitten tää on tämmönen duossalipannu, ettei mikään ihan paras tää pinnote, mutta kyllä se tähän asti toiminut kyllä hyvin, kun laittaa hyvin rasvaa vaan. Eiköhän se, kun laitetaan kunnolla voita siihen, niin natsa. Siihen tulee kivasti tiskiveet tuolta tarpin reunalta. Hyvin onnistu kääntäminenkin, pysyy yhdessä kasassa. Tämmönen aika perus trangialle tyypillinen paistopintakin, eli keskeltä paistuu hyvin ja sivuilta vähän heikommin. Joo, sitten tehdään hilloa, eli laitellaan kuppiin vähän jauhetta ja sitten vähän vettä sinne ja sekoitellaan. Noin. Se on ihan hilloa. Ja suhdetta säätämällä saa mieluisensa koostumuksen siihen sitten. No niin, siihen sitten hillot päälle ja syömään. Tähän vielä olisi kermavaahto, aika kovaa sana, mutta menee se näinkin. Joo, maistetaan. Oho. On kyllä maukas. Vähän ehkä liian iso tai aika paksu, mutta ehkä mä selviän. Meinas käydä oikein emämunaus. Liian täpinöissään tästä pannukakusta, niin meinas kahvit unohtua keittää. No, se onneksi nopeasti hoidettu, kun on pikakahvit. Joo, ollut kyllä mukava pikkuretki, että jotenkin mukava täällä Tarpialla pitää sadetta, ja sitä ei niin hirveästi kiinnosta tuolla sateessa olla, niin täällä Tarpialla on sitten mukava olla ja hengailla. No niin, eikä siinä. Tää oli tämmönen päiväreissu tällä kertaa ja mukavaa harjoittelua tosi toimia varten sitten tämmönen vähän huonommallakin kelillä retkeily. Mutta mä kiittelen seurasta ja lähden jatkaa tonne hiihtelyä, niin palataan kuule asiaan. Morjens!
hyvin meni. Yllättävän hyvä hiihtää. Ei tee mieli edes huutaa, että havuja.